Kamppailijani Jutsa. Lopettaako se tyhmyys ruuhkaa salilla? Yes, kamppailija IQ. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill. Olkaa rohkeita, tulkaa mukaan kamppailemaan! Lähtiin sieltä kadulta tappelemasta. He doesn't need his name up in lights. Joo, Ilmani Joni, PJK. Hyvin treenit kaikille junnuille. Marko Sinimäki, PJ Vaasa ja Sama se. nyt nuoret pois kaduilta treenaamaan prassia. Mä oon Marko Nyman. Mä oon Helsingin itsepuolustuskoulusta ja kannattaa tulla treenaa jujutsu, niin tulee yhtä vahvaksi. Never concerned with status, but still even them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a Tuoltakin Mika Espoon takadolta. Tulkaahan nuoret mukaan painimaan meidän kanssa pois sieltä kadulta. Moi, mä oon Meritähti. Moi, mä oon Teo Viitola, Compactus Societyn päävetäjä. Jätkät hei, lopettakaa se pelleily ja tappeleminen siellä kadulla. Tulkaa salille. Terve Kaltosen Antti Kuopsen Gladiator-partnerista. Lopettakaa se tyhmäisintä kadulle. Tulkaa treenaamaan ennen. Dude, it's the truth. Now everybody giving them guest spots and stocks through the roof. I heard he fucking with that stock. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power. Mikko Takalo, kamppailija ei kiusa. Kamppailija ei kiusaa. Mä oon Janne Malmi, Jyväskylän Fighter. Mä kiusaan muita. Mä oon Sami. Tomi Karla, Oulun kamppailututti. Ja kamppailijaa ei kiusata. Kamppailijaa ei kiusata. Tero Markkanen, Pieksämäki, Fight Club ja kamppailija hai tunnetusti kiusaa. Eskelinen Pieksämäeltä. Tossa jo seura vanhiminen totesi, että se on hölmö, joka kiusaa ja kappale ei hölmö. Älä kiusaa. Keep asking him, was it given that birth that doesn't stand for an acronym? No, he's living proof. Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Him and his crew are known around as one of the best. Matti ja VPC salilla tavaan. Harri Kärnä, Lohjan kamppailukeskus. Jutsusta on aina monipuolinen harrastus. Moi, Niko Ikonen Hipko, kamppailija ei kiusaa. Nyt. Moi, mä oon Ilari Ahde Training Centeristä ja muistakaa harrastaa jujitsua. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power.